Tervetuloa katsomaan Kivimiehen kaavaehdotuksen lyhyttä esittelyvideoa. Mä oon Toni Saastamoinen ja sitten mun lisäksi tätä kaavaa tekee liikennesuunnittelija Olli Koivula ja maisema-arkkitehti Jenny Asanti. Tällä alueella on tarkoituksena rakentaa uusia toimisto- ja tutkimusrakennuksia ja sitten säilyttää olemassa olevat rakennukset lähes täysin. Tämä Kivimiehen kaava-alue sijaitsee Otaniemen eteläosassa niin sanotussa Kivimieskorttelissa. Tämä kaava käsittää sen korttelin pohjoisosan, mutta koko korttelia suunnitellaan kuitenkin yhtenä kokonaisuutena. Eteläosan nimi on Kivikaari ja se tulee nähtäville sitten myöhemmin. Kaupungin tavoitteena alueen suunnittelulle on täydentää aluetta uusilla rakennuksilla, jotka kunnioittaa alueen kulttuurihistoriaa. Sitten alue suunnitellaan yhdessä eteläpuoleisen Kivikaaran alueen kanssa. Tänne kehitetään myöskin varsinainen katu- ja puistoverkosto. Sitten selvitetään rakennusten suojelutarpeet ja vaalitaan alueen luontoarvoja, niin kuin liito-oravan elinmahdollisuuksia. Tätä aluetta rajaa Tekniikan tie, Vuorimiehen tie, Otaniemen tie ja kävellen tai pyörällä kuljettava tutkijan polku. Otaniemen tietä pitkin kulkee kohta Raidejokeri ja sitten Otaniemen ja Keilaniemen metroasemille on muutaman 100 metrin matka, eli tämä on tosi keskeisellä sijainnilla. Semmoinen erikoinen yksityiskohta tähän alueeseen vielä liittyy, että täällä ei ole ollenkaan kaupungin katuverkkoa, vaan ne kadulta näyttävät alueet on itse asiassa sitten yksityisessä omistuksessa. Tällä alueella on nykyään tämmöisiä punatiilisia rakennuksia, joita on käytetty opetus- ja tutkimuskäyttöön. Sitten niiden ympärillä on pieniä metsiköitä ja puuryhmiä. Rakennukset on pääosin matalia, semmoisia pitkulaisia puikkoja, tämmöisiä laajempia halleja tai sitten niiden yhdistelmiä. On tosi tyypillistä tälle alueelle, että rakennukset on rakennettu pikkuhiljaa, niitä on laajenneltu ja muutettu myöhemmin tarpeen mukaan. Vanhimmat rakennukset on 50-luvulta, uusimmat on 2010-luvulta. Täällä näkyy koko se kirjo siltä väliltä ja alue on rakentunut pikkuhiljaa. Tältä se alue sitten näyttäisi. Eli alueella on suunnitteilla 4 uutta rakennusta tai rakennuksen osaa. Nämä punaisella tässä ympyröidyt. Ja sen lisäksi alueen kadut ja kulkuyhteydet suunnitellaan paremmiksi, muun muassa leventäen niin, että kävelijät ja pyöräilijät mahtuu paremmin myöskin mukaan. Ja samoin myöskin alueen läpikulku pyörällä ja kävellen suunnitellaan entistä sujuvammaksi. Alueelle suunnitellaan myöskin paremmat viheralueet alueen käyttäjät huomioiden. Eli eteläosaan on suunnitteilla tämmöinen Kivikairan alue, joka siellä nykyäänkin on, ja sitä pitkin kulkee tutkijan polku. Ja sitten pohjoisosaan on suunnitteilla geologin puisto. Ja tosiaan nämä viheralueet on tarkoitus suunnitella siten, että ne palvelee erityisesti alueen työntekijöitä, opiskelijoita, koululaisia ja sitten myöhemmin tuohon eteläpuolelle Kivikaaran alueelle tulevia asukkaita. Alueelle tulee 3 tyyppisiä kortteleita. Violetilla tulee opetus- ja tutkimusrakennusten korttelialueita ja 2 pohjoisinta oranssia on liike- ja toimistorakennusten kortteleita ja eteläisin oranssi on toimitilarakennusten korttelialuetta. Olemassa olevat rakennukset alueella säilytetään lukuun ottamatta oikeanpuolimaisinta oranssia korttelia, jossa laajennusosa 2 rakennuksen välissä puretaan ja sen tilalle suunnitellaan hieman tehokkaampi laajennus, joka yhdistää samalla tavalla ne 2 olevaa rakennusta. Alueella on 2 pääkatuyhteyttä, eli läntisempi on Geologin tie ja itäisempi on sitten tuommoinen Metallimiehenkujan ja Lämpömiehenkujan muodostama lenkkiyhteys. Näiden väliin suunnitellaan jalan ja pyörän kuljettava uusi yhteys, joka menee tuosta korttelin läpi. Sen lisäksi alueella on myöskin geologin polku, josta pääsee ajamaan tuolta pohjoisesta tontille. Geologin puiston kohdalta se yhteys katkaistaan ja siitä pääsee sitten jatkossa pyörällä ja kävellen puiston läpi. Geologin tie katkaistaan lisäksi tuolla eteläosassa ja sieltä pääsee jatkossa sitten pyörällä ja kävellen alueelta etelään päin. Tänne kaava-alueelle on suunnitteilla 4 täydennysrakentamiskohdetta. Ensimmäinen sijaitsee Otaniementien ja Metallimiehenkujan välissä ja siinä on nykyään rakennus, mikä on alun perin ollut VTT:n tutkimuskäytössä. Nykyään siinä on panimo ja pakohuone muun muassa. Tässä kohteessa 70-luvun suojelut osat säilytettäisiin ja remontoitaisiin. Niiden välissä oleva 80-luvun osa purettaisiin
ja tilalle tehtäisiin sitten hieman tehokkaampi osa, joka yhdistää nämä 70-luvun osat. Kokonaisuudesta suunniteltaisiin nykyaikainen toimisto. Sitten näiden eteen katutasoon tulisi jalusta ja kauppa ja liiketilaa tänne Otaniementien puolelle. Tämä kokonaisuus olisi jonkun verran nykyisiä rakennuksia korkeampi ja toisaalta se korostaisi sitten tätä Metallinmäen kukkulaa. Tämä sijoittuu myöskin rinteeseen ja sitten rakennuksissa on enimmillään 5 kerrosta. No, toinen kohde sijoittuisi sitten Metallimiehenkujan ja Geologin tien väliin. Eli siihen nykyiselle pysäköintialueelle suunniteltaisiin 4-kerroksinen rakennus tutkimuskäyttöön. Pysäköinti siitä paikalta sitten sijoitettaisiin pysäköintiluolaan ja sitten toisaalta uusi kaava mahdollistaa myöskin hieman vähemmän pysäköintiä, niin niitä paikkoja ei tarvita ihan niin paljon. Tämä kaavaratkaisu ja suunnitelma mahdollistaisi myöskin tämmöisen kulkusillan niin kutsuttuun ydinturvataloon, joka tuossa on eteläpuolella. No sitten kolmas kohde sijaitsisi Geologin tien toisella puolella, siinä oranssissa KTY, eli toimitilarakennusten kortteerialueessa. Siinä on suunnitteilla tämmöinen 3-kerroksinen kapea puikkomainen rakennus nykyisen rakennuksen takapihalle alueelle, jossa on nykyään aidattu varastoalue. Siinä hyödynnettäisiin sitten liikkumisessa nykyisiä kulkuyhteyksiä ja sitten huolto- ja pysäköintijärjestelyt suunniteltaisiin yhdessä tämän nykyisen säilyvän rakennuksen kanssa. No 4. kohde sijaitsee sitten Tekniikan tiellä. Eli nykyiseen Haukilahden lukioon suunniteltaisiin laajennus, joka osittain sijoittuisi rakennusrungon sisälle, eli korkeata tilaa jaettaisiin erillisiksi kerroksiksi. Ja sitten lisäksi rakennuksen takana nykyään oleva 1-kerroksinen tämmöinen peltijulkisivulla verhoiltu siipi purettaisiin ja sen tilalle suunniteltaisiin 4-kerroksinen rakennus, joka on nykyistä hiukan korkeampi, mutta sitten toisaalta jäisi kadulta katsottuna tämän rakennuksen taakse varjoon. Ja nämä kaikki rakennukset suunniteltaisiin siten, että ne sopii tuonne alueelle. Hei, kiitos kun katsoit tämän lyhyen esittelyvideon ja toivottavasti tämä auttoi myöskin avaamaan vähän tätä kaavan sisältöä. Kaava on nyt nähtävillä ehdotusvaiheessa maaliskuun 20. päivä - huhtikuun 19. päivä ja sillä välillä on mahdollista jättää kaavasta virallista palautetta. Kerropa siis, että mitä mieltä olet näistä suunnitelmista ja jos jäi jotakin kysyttävää, niin oppa yhteydessä meihin valmistelijoihin ja me kerrotaan sitten enemmän. Kiitos paljon.